yliopiston väitöskirjaa, mutta kuten moni muukin, niin asun täällä Helsingissä ja tarvii Helsingissä sen työtilan, missä sitten rauhassa. Ja rauhassa voi tuota työtään tehdä ja eduskunnan kirjasto on siihen asettautunut vallan mainioksi paikaksi. Ja siis väitöskirjaotsikko on Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan muutokset kylmän sodan lopulla kolme ideoiden merkitystä korostavaa näkökulmaa. Oppikirja määritys ulkopolitiikasta olisi varmaan se, että se on valtion ulkoista toimintaa, jota se kohdistaa toisiin valtioihin, kansainvälisiin järjestöihin. No, mulla on artikkelipohjainen väitöskirja, että se tarkoittaa, että siinä on tavallaan useampi, pienempi tutkimus. Ja ensimmäisen tutkimuksen olen pitkälti saanut valmiiksi ja siinä mä tutkin Mauno Koiviston tämmöistä ajatus- ja ajatusmaailmaa ja uskomusjärjestelmää ja sieltä nousi ihan mielenkiintoisia tuloksia. No, diplomatia voi ehkä sanoa olevan tämmöistä ulkopolitiikan ruisleipää, eli pitkälti tai niin kuin miten normaalisti ulkoasioita hoidetaan neuvottelemalla ihan normaalilla yhteydenpidolla toisiin valtioihin ja toimijoihin, eli se on tavallaan ehkä peruskeino edistää niitä valtion etuja ja sitten yleensäkin tavallaan perimmäinen keino. Lopultaan pyritään siihen diplomaattisesti asiat aina ratkaistaan, vaikka siihen ratkaisuun voidaan sitten käyttää muita vähemmän rauhallisia keinoja. Nyt kun NATO on palannut takaisin enemmän tämmöiseen alueelliseen puolustukseen tässä kriisinhallintapainotuksessa, niin se tarkoittaa sitä, että Suomenkin joutuu vähän uudestaan miettimään, että mikä Suomen rooli kumppanina on ja se voi olla haasteellista ja jollain tasolla poliittisesti myös vaikeaa, koska sitten tulee ehkä uusia yhteistyömuotoja, mitä meillä ei tähän mennessä ole ollut. Nyt jos Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tutkii, niin siinä Venäjä väkisinkin tulee tämmöisenä merkittävänä toimintaympäristötekijänä. Ja jos historiallisesti katsoo, niin viimeisen 25 vuoden aikana tuo kylmän sodan lopulta, niin Venäjä on ollut hyvin tyytymätön omaan asemaansa Euroopassa. No, itse kun aktiivisesti sosiaalisessa mediassa on, niin tietysti koen sen hyödyllisenä. Mä näen, että se on ensinnäkin hyvä informaatiolähde. Se on hyvä tapa kommunikoida tutkimuksia ja tutkimustuloksia ja näkemyksiä ja ylipäätään tapa osallistua keskusteluun, jota yhä enemmän siellä käydään ja myöskin tavallaan oletetaan, että tutkijat on aktiivisia kansalaiskeskustelijoita ja varsinkin tämmöisessä aiheessa ulkopolitiikka, joka nähdään tärkeänä, niin kyllä sosiaalinen media on siihen vallan mainio erinomainen väline.